Terve Olli! Terve! Täällä Ojamo Olli runnilla. Runnilla kalassa ja mikä sulla siellä on? Spintupe Snake, Kuopio erämessu, niin mä muistelin, että täältä sä oot, niin Spintupe Snake ja Snakein kokoinen hauki. Muistelitko, että tieltä sais? No mä oon nähnyt tuota ja ajattelin, että mä lähden käymään, niin siinä. Kato, siinä on Snake teilissä ja... Spintupe Snake ja Snakein kokoinen hauki, mutta sä silloin kun Merikarvialla kävit, niin sä sanot, että jos ei Olli saa runnilta kalaa, niin minä joudun sitä hapansilakkaa syömään ja niin paljon mä en siitä tykkää, että sitä söi. Niin, niin. Elikkä todistusaineisto kyllä, on. Kyllä se on siinä. Päästetään kasvamaan. Siitä. Niin se vaan on. Kuparinen rikos. Siitä se jokihaaki tuli ja miltä se oli elämä näyttää tällä runnilla. Kyllä, siis täällä ihmismieli lepää. Aurinko paistaa, vettä on joka paikassa. Siellä on semmoinen niin kuin elämisen meininki. Kyllä. Kyllä sun täällä kelepaa. Ja hieno oli, kun pääsin käymään. Ja mahtavaa nähdä tänään sun kalastushuone. Kyllä. Mä oon videon kautta nähnyt sen, mutta nyt sitten pääsee liveenä katsomaan. Siellä sitä rakennellaan kuule tappopelit ja suunnitellaan aina retkiä. Että... Kyllä meinas sydän hypätä syrjään, kun se kala pamahti heti kiinni. Se oli ensimmäinen heitto runnilla. Snake taili. Snakeillä ja sinimusta hoppeahän. Siinä oli kala, eli ilmeisesti ja tämä on tämmönen ihan joeuomo, mikä lähti, että ei virrettä ole tässä. Että, vähän koeteltiin tuossa Ollin kanssa tuossa joessa, joen puolella, mutta siinä on tällä hetkellä, Olli eikä ollut näin, niin virta on sen verran kova, että se hauki ei siinä niinkään. On se on niin kova se virta, että se ei siinä, heti kun löytää tämmöisen lahdukan tai sitten tämmöisen niin kuin virtaamattoman alueen, niin se hauki on näissä, taikka sitten ihan siinä virran reunassa. Kyllä. Mutta ei se siinä kovassa virrassa tykkää olla, jos ei siellä ole selkeästi syvää monttua, missä se voi olla. Niin kyllä. Hauki on niin kuin suomalainen mies, että siellä mennään, missä vähimmällä energiankulutuksella pääsee. Näin se on. Ei tässä mitään. Me Ollin kanssa tässä jatketta ja kalastamista ja katsotaan. Eihän sitä tiitä, vaikka siltä saataisiin joku Vauranpekki yksillä kyllä, vielä. Kyllä jännittää, mutta tärkein on se, ettei tarvita silakkaa syyvä. No, se on nyt pois selästä se apina. Se on jatketta. Näytäpä siitä olle nyt sitä tekniikkaa vielä, niin otetaan tuossa kerrotaan. Elikkä nyt on snake taili, niin miten se ero on nyt? Elikkä nyt te snake taili, kun se on heitetty, niin tää pyrstö väpättä, niin mä voin kelata koko ajan suoraan. Oho. Välillä voi tehdä sen tauon. Mutta nyt kun mä kelaan suoraan, niin se pyrstön, mä otan sen tuohon lähemmäksi pintaan, niin se koko ajan vaaputtaa ja siinä on kun mulla on fast sinkki, se saa virtavesissä olla, mutta tuossa nyt te pyrstö koko ajan viipottaa. Kyllä. Niin siinä ei tarvi sitten välttämättä pysäytellä, mutta kylmän veden aikaa, niin joskus se tekee hyvää. Pieni stoppi, hauki kahtoo, mikä siihen tuli. Joo. Ja se käy siihen kimppuun niin kuin meikäläinen kerroshamppariin, niin kyllä. Se on tehokas. Näillä ohjeilla jatketaan.